Terve! Mä oon Mika ja mä haluaisin kertoa vähän lisää itsestäni. Mä haluaisin päästä tekemään sellaista asiakastyötä, jolla on positiivinen vaikutus mun asiakkaiden arkeen ja ylipäätään työtä, jolla on oikeasti merkitystä. Mua kiinnostaa tosi paljon ennaltaehkäisevä työ, koska onhan se nyt ihan selvää, että me ei tässä maassa pystytä vastaamaan tähän pulaan, mikä meillä on. Meillä on liikaa ikäihmisiä, liian vähän hoitopaikkoja ja liian vähän hoitajia ja ylipäätään kaikkea muitakin resursseja. Mua kiinnostaa päästä myös kehittämään sitä omaa työnkuvaani sekä niitä työyhteisöjä, joiden parissa mä tulen työskentelemään. Tätä nimenomaista tarkoitusta varten mä oon pyrkinyt koulun aikana kerryttämään niin paljon työkokemusta mahdollisimman monesta eri vanhusalan osa-alueesta kuin mahdollista. Mä oon ollut julkisella puolella, yksityisellä sekä kolmannella sektorilla töissä tai työharjoittelussa aivan vain sitä varten, että mulla olisi mahdollisimman kattava kokonaiskäsitys siitä, mitä palveluita meillä on meidän ikäihmisille tarjota tässä maassa. Mua ei pelota mennä mun oman mukavuusalueen ulkopuolelle. Mä oon ollut esimerkiksi 8 viikkoa kesätöissä kotihoidossa sekä osallistunut Hollannissa kansalliseen Alzheimer-tutkimukseen tutkimusryhmän mukana, vaikka mulla ei ole minkäännäköistä hoitajan paperia tai tutkijan koulutusta pohjalla. Mä oon vain huomannut sen, että kun mä menen mun oman mukavuusalueeni ulkopuolelle, niin sitä paremmin mä saan selville oman paineensietokykyni ja sen, miten mä pystyn mukautumaan erilaisiin työtehtäviin. Mulla on pohjalla medianomin tutkinto. Mä oon tehnyt freelancerina erilaisia media-alan töitä ja niissä on todella pitänyt oppia kommunikoimaan tiiminä sekä työskentelemään itsenäisesti paineen alla. Ja siitä on myös todella paljon ollut hyötyä esimerkiksi kolmannella sektorilla, jossa markkinointia tarvitaan yllättävän paljon, kun mainostaa erilaisia tapahtumia ja projekteja siellä. Eikä se muutenkaan haittaa geronomin ammatissa yhtään mitään. Markkinointiahan meidän kaikkien pitäisi osata tehdä kuitenkin enemmän tai vähemmän nykypäivänä. Muuta työkokemusta löytyy esimerkiksi postinjaosta, varastohommista sekä siivouksesta. Näistä ja monista muista asioista mä juttelen mielelläni teidän kanssa lisää, joten nähdään!